Oikein paljon tervetuloa jälleen uuden videon pariin. Noin viikko sitten mä julkaisin videon top 50 jalkapalloilijaa. Se oli vähän semmonen random lista, mutta tänään meillä on virallinen The Guardianin julkaisema top 100 parasta miesjalkapalloilijaa vuodelta 2022. Joten eiköhän oteta myöskin katsaus tähän listaan. Tää on vähän niinku semmonen virallisempi lista. Tänään mennään tosi nopeeta vauhtia, koska 100 pelaajaa käsittelyssä. Me ei anneta mitään hirveästi kommentteja. 100 pelaajan listalla on Argentiina ja Benfican toppari Nicolas Otamendi. Loistavat MM-kisat, myöskin Benfican kanssa homma kulkenut. 99. pelaaja, 26-vuotias Flamengon pelaaja Gabriel Barbosa. Hirveästi en tiedä, millainen pelaaja on kyseessä, mutta mielenkiintoista. Sitten meiltä löytyy Leroy Sané paikalta 90. Sitten löytyy Andrew Robertson paikalta 97. Niin kuin huomaatte, tämä on hyvin erilainen lista, mitä se top 50 futispelaaja, mitä me viime viikolla katsottiin. 96. pelaaja on AC Milanin ja Italian keskikenttäpelaaja Sandro Tonali. Sitten meillä on myös toinen näkymä. Me voidaan katsoa niitä tälleen tai sitten tälleen. Me voidaan hetken aikaa mennä näin. Ja sitten kun tulee niitä kärkisijoja, niin sitten mennään yksitellen. Mä en siis ole itse tätä listaa nähnyt. Serge Gnabry löytyy sieltä 95. Sitten meiltä löytyy Reece James sieltä 94. Rodrigo Real Madridin brasilialainen taituri. Ei kuitenkaan se Vinicius, vaan Rodrigo. Sitten Georgian de Arrascaeta. Pakko sanoa. En ole tutustunut tähän pelaajaan kyllä yhtään, en tiedä millainen kaveri on kyseessä. Elikkä Flamengon ja Uruguayn pelaaja, keskikenttäpelaaja uusi listalla. Okei, coolia. 91. pelaaja Manuel Neuer kyllä on alas valunut. Elikkä rankki vuonna 2021, niin kuin tästä näemme, oli 36. Eli 55 sijaa tippunut alaspäin. Sitten löytyy Bruno Guimaraes, Brasilia. Keskikenttäpelaaja. Sitten päästään luvulle 89, Frankie de Jong, eli uudelleen tällä listalla, viime vuonna ei tälle listalle päässyt. 88. pelaaja on Declan Rice, hänkin tippunut 29 sijaan, mutta edelleen pääsee helposti sataseen joukkoon. 87. on Ciro Immobile, 32-vuotias Lazion ja Italian hyökkääjä. 86. pelaaja listalla on Dayot Upamecano, eli Bayern Münchenin ja Ranskan toppari, ja Upamecanollakin on aikaisemmin joskus ollut listalla, mutta viime vuonna ei tälle listalle päässyt. Siellä 85 on Rafael Varane, eli Manchester Unitedin ja Ranskan kiven kova toppari, jonka tämä kausi on mennyt huomattavasti paremmin mitä viime kausi. Myöskin todella hyvät MM-kisat Ranskan kanssa, joten ehdottomasti paikka listalla taattu. Siellä 84 löytyy Englannin ja Manchester Cityn oikea laitapakki Kyle Walker, joka on 10 sijaa tippunut, niin kuin näemme täältä. Siellä 83 Aleksander Mitrovic, Fulhamin kärkihyökkääjä, joka tosiaan nousi nyt siis valioliigaan ja onnistunut aika hyvin myöskin valioliigassa. Tosiaan championshipissa aivan hurjia tehoja teki tämä hyökkääjä. Sitten Darwin Nunes löytyy myöskin listalta, eli vaikka mokia on tullut paljon, niin silti vuonna 2022 maalejakin Nunes teki ihan mukavan määrän sekä Benficassa että Liverpoolissa, joten kyllähän paikkansa listalla ansaitsee. Siellä 81 löytyy Lisandro Martinez, eli Manchester Unitedin ja Argentiinan toppari, ja myöskin uusi tällä listalla. Sitten löytyy Kalidou Koulibaly, Chelsea ja Senegalin toppari. Hänkin on aiemmin joskus listalla ollut, mutta viime vuonna ei tälle päässyt. Sieltä 79 Azedine Ounahi, joka varmasti vakuutti viimeistäänkin kaikki epäilijät noissa Qatarin MM-kisoissa. Myöskin Ranskaliiga Angersin pelaaja, pelannut todella hyvin. Siellä 78 Mehdi Taremi, eli Porton ja Iranin kärkihyökkääjä. Sitten 77 Fabinho, Liverpoolin ja Brasilian keskikenttäpelaaja, itse asiassa noussut
20 sijaa. Siellä 76 Hugo Lloris, joka pelasi hienot MM-kisat Ranskan kanssa, vaikka noi olikin vähän farsit ehkä noi rankkarit Lorisilta, mutta muuten ehdottomasti listalle pääsee. Siellä 75 Thiago Silva, tippunut 17 sijaa, mutta aivan hullua, että edelleen 38-vuotias toppari tältä listalta löytyy. Sitten löytyy Mike Maignan, Ranskan ja AC Milanin maalivahti, Nicolo Barella, Internationalen ja Italian keskikenttäpelaaja, tippunut 47 steppiä. Sieltä 72 Christian Romero, uusi listalla, eli häntä ei ole ennen tällä listalla näkynyt. Siellä 71 Dominik Livakovic, eli huikeasti pelasi MM-kisat Kroatian kanssa, myöskin uusi listalla, eli häntäkään emme ole ennen nähneet. Siellä 70 Lautaro Martinez, tippunut 40 sijaa. Ja Lautarokin on vähän silleen kiikun kaakun, koska MM-kisat, no, aikamoinen mokailija, voisiko näin sanoa, ainakin Argentiina-fanilla, fanina. Sitten löytyy Ousmane Dembele, jolla uudelleen, hän ei viime vuonna päässyt tälle listalle, mutta nyt kirkkaasti sijalle 69. Hienosti pelannut myöskin tällä kaudella. Marcelo Brozovic, eli noussut 13 sijaa. Hienosti on tämä pelaaja kehittynyt viimeisten vuosien aikana. Ja sitten löytyy Realin toppari Eder Militao, eli brasilialainen, ja uusi listalla, hän ei ole ennen ollut, sieltä 66 Dusan Vlahovic, 22-vuotias Juventuksen ja Serbian kärkihyökkääjä, tippunut 9 sijaa, eli pikkusen mennyt alaspäin viime vuodesta, ja Marquinhos tippunut aika paljonkin, 21 sijaa viime vuodesta, edelleen kuitenkin paikkalistalla taattu. Sitten meiltä löytyy Alfonso Davies, Bayern Münchenin nuori, edelleen nuori, 22-vuotias vasenlaita pakki, myöskin 22 sijaa tippunut, ja Hakim Ziyech, eli uudelleen tällä listalla, viime vuonna ei päässyt, ja todennäköisesti MM-kisat erittäin suuri faktori tässä asiassa. Gabriel Jesus, Arsenalin ja Brasilian kärkihyökkääjä, tai tommonen CF enemmänkin. Sitten löytyy Richarlison, joka varmasti ansaitsee paikkansa enimmäkseen noista Brasilian näytteistä, mitä hän MM-kisoissa antoi. Ja Trent Alexander-Arnold tippunut 26 sijaa. Siellä 59 Luis Diaz, joka noussut aika mukavasti, ja hienosti hommaa nyt tietysti loukkaantumista on Luis Diazia vaivanneet, tai oikeastaan vuoden 2022 aikana. Ei aina tässä haitata, mennään eteenpäin. Marcus Rashford uudelleen tällä listalla, viime vuonna ei päässyt ja pelannut kyllä myös vuodesta 2023 hienoja matseja. Riyad Mahrez löytyy sieltä 57, noussut 3 sijaa, ja näin pitää paikkaa edelleen top 60 joukossa. Sitten löytyy Antonio Rüdiger, hieman tippunut sijat listalla, mutta se ei haittaa, nimittäin edelleen aika korkeata löytyy. Ilkay Gündoğan, Manchester Cityn keskikenttämies, tippunut 20 sijaa. Ederson noussut 21 sijaa, eli Ederson yksi ehdottomasti maailman parhaista maalivahdeista. Rodri, Manchester Cityn keskikenttäpelaaja, noussut peräti 39 sijaa. Kohta päästään top 50 pariin. Victor Osimhen löytyy täältä Napolin ja Nigerian kärkihyökkääjä uusi listalla, ja Cristiano Ronaldo sieltä 51, eli aika 43 sijaa tippunut, eli viime vuonna oli vielä siellä 8. Se on aika iso muutos, siellä 51 Al Nassrin hyökkääjä, mielenkiintoinen. Sitten mennään top 50 pariin. Cody Gakpo sieltä 50. Sieltä 49 löytyy Sofian Amrabat, eli myöskin ihan käsittämättömän huikeet MM-kisat Marokon kanssa Amrabatilta. Kaikki tsempit sinne ja onnittelut. Sieltä 48 Rodrigo de Paul, myöskin tippunut 2, aika lailla samaa paikkaa pitää mitä vuosi sitten. Myöskin hienot MM-kisat.
mutta Atletikon kanssa homma ei ole ehkä ihan niin hyvin mennyt. Alexis McAllister, uusi pelaaja tällä listalla, loistavasti pelannut Brightonissa ja ehkä jopa sitäkin paremmin vielä Argentiinan paidassa MM-kisoissa. Ehdottomasti ansaitsee paikkansa listalla, hienoa nähdä tämä äijä täällä. Siellä 46 Theo Hernandez myöskin uusi listalla ja ansaitsee paikkansa ehdottomasti. Theolla on ollut huikeeta nousukiitoa ura viimeisten 2-3 kauden ajan ja nyt paikka top 50. Aurelien Tchouaméni myöskin uusi tällä listalla, hienosti pelannut Realissa ja myöskin todella hyvät MM-kisat Ranskan kanssa. Sieltä 44 löytyy Ruben Dias Manchester Cityn toppari, joka on pudonnut peräti 30 sijaa, eli enää ei ole ehkä ihan niin hyvä meininki päällä, mitä vielä vuosi sitten. Yassin Bono, eli Sevillan sekä Marokon maalivahti, joka ennen kaikkea pelasi Marokon kanssa upeat MM-kisat. Sevillan kanssa sitten homma ei ole mennytkään niin hyvin, mutta ei auta mitään, mennään eteenpäin. Nimittäin David Alaba, Real Madridin ja Itävallan toppari, noussut 13 sijaa, eli Alabankin kehitys on ollut Realissa ihan hyvää, jopa voisiko näin sanoa. Ja sieltä löytyy Joshua Kimmich, joka tietysti on yksi maailman parhaista keskikenttäpelaajista, mutta silti, niin kuin näette, 23 sijaa laskenut viime vuodesta, eli näinkin voi käydä välillä. Sieltä 40 Kvicha Kvaratskhelia, en osaa tätä nimeä sanoa, mutta huikeesti pelannut tällä kaudella Napolin paidassa ja myöskin uusi tällä listalla, eli huikeesti maaleja ja ennen kaikkea, no en mä tiedä, niin kuin sanoin, tässä pitää mennä nyt nopeasti eteenpäin, mutta hienoa katseltavaa, voisiko näin sanoa. Sieltä 39 Toni Kroos, eli Saksan ja Real Madridin keskikenttäpelaaja, joka varmasti tuon mestariliigavoiton ansiosta sai tiettyä boostia, ja niin kuin näemme, 26 sijaa on viime vuodesta Krooskin noussut. Sitten eteenpäin siellä 38 löytyy Angel Di Maria, joka on laskenut 6 sijaa, mutta ylipäätänsä, että pääsee tälle listalle, se on hienoa ja varmasti yksi suuri syy ovat nuo huikeat MM-kisat, mitkä Di Mariakin pääsi pelaamaan. Toki oli myös loukkaantuneena paljon. Siellä 37 Gavi noussut 61 sijaa, eli Gavin kehitys Barcelonan paidassa. Se on ollut huikeaa, se kehityskaari, se on mennyt niin lujaa ja niin nopeeta korkealle, että hienoa nähdä tämä pelaaja täällä. Sitten löytyy Juan Cancelo, Cancelo, joka siellä 36 noussut 27 sijaa. Sitten siellä 35 Martin Ødegaard myöskin uudelleen pääsee tälle listalle. Viime vuonna hän ei ollut Arsenalin keskikenttäpelaaja, joka on ollut yksi tärkeimmistä palapelin palasista tuossa Arsenalin huikeassa tiimissä tältä kaudelta. Hienoa tekemistä. Siellä 34 on Alisson, eli vielä löytyi yksi maalivahti, joka pääsi Edersonin yli, brasilialainen siis, ja Alisson noussut 33 sijaa. Sitten Christopher Nkunku, uusi tällä listalla ja pääsee heti kättelyssä aika korkealle, eli sijalle 33. 25-vuotias edustaa tosiaan ensi kaudesta lähtien Chelseaitä vielä tämän kauden loppuun RB Leipzigissa. Siellä 32 löytyy Julian Alvarez, joka löytyi myös viime vuonna sieltä 91 ja nyt noussut 59 sijaa, hienosti toiminut homma Manchester Cityssä, toki totta kai joutuu olemaan Haalandin varjossa, mutta ennen kaikkea huikeet MM-kisat Argentiinan kanssa, 4 maalia ja tärkeitä maalia, joten isot tsempit. Josko Guardiola löytyy uutena pelaajana täältä, RB Leipzigin ja Kroatian huikea toppari, hienot MM-kisat, vaikka toki joutui hieman Messin nöyryytyksen alaiseksi. Top 30! Ja sieltä löytyy Olivier Giroud, eli hienon nousun tämäkin äijä tehnyt. Viime vuonna ei ollut ollenkaan edes listalla, 36-vuotias, 4 MM-kisamaalia, homma myöskin AC Milanissa ollut räjähtävää, joten hienoa nähdä. 29, Bernardo Silva, ikää 28, eli ei ihan mätsää, noussut itse asiassa 16 steppiä viime vuodesta,
ja homma edelleen hienosti kulkee Pep Guardiolan alaisuudessa totta kai. Sitten sieltä löytyy Bruno Fernandes, Bernardo Silvan maanmies, myöskin ikää löytyy saman verta. Tippunut 12 sijaa, eli viime vuonna löytyy vielä sieltä 16, mutta tämäkin kausi mennyt Brunolla hienosti, myöskin hyvät MM-kisat, joten ansaitsee paikkansa listalta. Virgil van Dijk nousee 16 sijaa ja päätyy siellä 27, ja yksi maailman parhaista toppareista. Moni sanoisi varmasti, että maailman paras, mutta siis voi olla, mutta todella hyvä pelaaja. Son Heung-min, tai Heung-min Son, noussut 13 sijaa ja tällä hetkellä pitää sijaa 26, 30-vuotias Etelä-Korean ja Tottenhamin laita hyökkääjä on myöskin pidetty yhtenä maailman tavallaan niin kuin sympaattisimmista tyypeistä ja hyvältä tyypiltä vaikuttaa ehdottomasti, en tiedä miten se tähän listaan liittyy. Jamal Musiala, uusi pelaaja tällä listalla ja löytyy heti aika pirun korkealta top 25, siellä 25, eli Saksan ja Bayern Münchenin upea komeetta, pitääkö muuta sanoa, kaikki tietää, tämä on uskomaton pelaaja. Sitten löytyy Phil Foden, joka on noussut yhdellä sijalla, myöskin tosi hieno lupaava nuori komeetta, Manchester Cityn ja Englannin paidassa kiitävä pelaaja, hienoa kateltavaa kaikin puolin, loistava pelityyli, tykkään tosi paljon henkilökohtaisesti Fodenin niin kuin semmoisesta vaipista, mikä sillä tuolla kentällä on. Mennään kuitenkin eteenpäin, nimittäin Rafael Leao, jälleen kerran uusi pelaaja listalla. Harmittaa vaan, että hän ei hirveästi Portugalin paidassa saanut niitä peliminuutteja. Silti 2 maalia MM-kisoissa, myöskin AC Milanin kanssa tällä kaudella. Onko 8 maalia Serie A:ssa muistaakseni? Saattaa olla. Siellä 22 Bukayo Saka, eli noussut 73 sijaa. Huikea nousu, ja näin ollen tällä hetkellä jopa yksi maailman parhaista pelaajista. Jos mä sanoin Ødegaardista, että yksi tärkeimmistä palasista tuolla Arsenalissa, niin kyllä Bukayo Saka on myös. Sitten löytyy Enzo Fernandes sieltä 21. Enzoltahan oli aivan upeat MM-kisat. Hänet palkittiin MM-kisojen parhaaksi nuoreksi pelaajaksi ja aivan syystä. Elikkä huikea maali myöskin Meksikoa vastaan, mutta uusi tällä listalla ja mä veikkaan, että tässä on kaikista niin kuin suurin sijoitus uudelle pelaajalle, ainakin uskon, yksi parhaista keskikenttäpelaajista, ainakin tulevista, toivottavasti ainakin. Mennään eteenpäin, 20. pelaaja on Emiliano Martinez, joka taitaako olla jopa korkein niin kuin sija maalivahdille, vai olisiko siellä vielä joku on siellä Kurtua ainakin, se on varmaa. Loistavat MM-kisat, myöskin Aston Villan paidassa hienoa tekemistä. Hieman epäkunnioittavaa käytöstä silloin tällöin, mutta se ei tietenkään peliesityksiin vaikuta, joten eteenpäin. 19. pelaaja on Pedri, eli hän on kahdella sijoituksella noussut. Hienoa työtä vuonna 2022 ja myöskin 2-3 vuotta alkanut aivan upeasti, se on pakko sanoa, ja näin, eteenpäin, 18. pelaaja Federico Valverde, ja todella korkealla, siis pelasi aivan upean kauden Real Madridin kanssa, voitti myös mestariliigan, myöskin tällä kaudella homma on ollut hienoa katseltavaa, ja uudelleen tällä listalla viime vuonna ei ollut, mutta nyt on taas päässyt. 17. pelaaja on Antoine Griezmann, ja löytyy hyvin korkealta, eli noussut 59 sijaa eteenpäin. Tosiaan Griezmannilta loista avat MM-kisat yksi tärkeimmistä pelaajista, ja myöskin Atletico Madridin kanssa nyt, kun toi siirto saatiin lopulta maaliin varmistumaan, niin hienosti on pelannut jälleen kerran pitkästä aikaa. 16. pelaaja on Achraf Hakimi, joka on 22 sijaa noussut ja on huikea, siis mä tiedän nyt, tää on niinku tämmöstä liibadaapa ylistystä jokaista pelaajaa kohtaan, mutta sitä se vaan on, huikeet MM-kisat, huikeesti PSG:ssä pelannut eteenpäin, top
2015 alkaa, ja Casemiro noussut 50 sijaa. Voitti Real Madridin kanssa mestarien liiga vuonna 2022. Manchester Unitedin kanssa homma mennyt myöskin hienosti, joten yksi tärkeimmistä tai yksi parhaista keskentäpelaajista kautta maailmaan tällä hetkellä. No sitten sieltä löytyy Jude Bellingham, joka on noussut 58 sijaa. Hän on kanssa tehnyt aivan uskomatonta jälkeä vuonna, sekä tänä vuonna, että nämä on tosiaan vuoden 2022 parhaat pelaajat, mutta siis kyllähän tähän nyt vielä lasketaan tätä vuoden 2023. Kolmekin saavutuksia, loistavasti pelaa eteenpäin. 13 pelaaja Harry Kane, noussut kahdella sijoituksella ja harvinaisen korkealla. Toki hienosti, onko sillä 16 vai 17 maalia Valioliigassa, eli aikas mukavasti, joten siihen nähden ehdottomasti ansaitsee paikkansa listalta. Ehkä vähän niin ja näin MM-kisat, miten sen kukin ottaa, mutta mennään eteenpäin. 12 pelaaja on Neymar. Elikkä noussut yhdellä sijoituksella. Musta Neymar voisi olla tällä hetkellä paljon korkeammallakin. Elikkä kausi 2223 on ollut Neymarin osalta huikea. Myöskin Brasilian paidassa niin paljon kuin pääsi pelaamaan, niin oli todella hyvää tekemistä. Mutta 12. Se on ehkä vähän liian vähän. 11 on Sadio Mane, Bayern Münchenin ja Senegalin komeetta, noussut 12 sijoitusta eteenpäin. En ole Bayern Münchenin pelejä hirveästi kattonut ja MM-kisoissa Mane ei pelannut, joten mä en oikein voi kommentoida tähän. Top 10, Mohamed Salah. Tippunut 7 sijoitusta viime vuodesta. Viime vuonna oli siellä 3 ja nytten siellä 10, mutta silti todella korkealta löytyy. Jotkut ei pistäisi Salahia ehkä näinkään korkealle. Mutta 9 on Thibaut Courtois ja löytyhän sieltä sitten aika korkealta. Noussut 44 sijoitusta, yksi parhaista, ellei jopa paras maalivahti tällä hetkellä maailmassa. Siellä 8 Vinicius Junior, noussut 23 sijaa ja päässyt todella korkealle. Ratkaisi mestareen liigan muun muassa ja tää kausi myöskin hyvää meininkiä. Siellä 7 Robert Lewandowski, tippunut 6 sijaa, nimittäin viime vuonna, tai siis vuonna 2021 hän oli vielä siellä 1, eli maailman paras, mutta nyt tippunut siellä 7. Hienosti homma lähtenyt Barcelonan kanssa toimimaan, mutta hänen edellään kuitenkin vielä 6 pelaajaa. Ja top 6:na Kevin De Bruyne, eli noussut 4 sijoitusta, yksi maailman parhaista pelaajista. Ehkä yksi maailman, tai ehkä maailman paras keskikenttä tällä hetkellä. Toki olin juuri sanomassa, että Luka Modricia ei tältä listalta vielä ole löytynyt, mutta sieltähän se tulee. Eli top 5 on Luka Modric, noussut 35 sijoitusta, loistavat MM-kisat Kroatian kanssa, edelleen aivan täysin elintärkeä pelaaja Real Madridille, joten tässä on varmasti se maailman paras keskikenttä. Ja tämän jälkeen 4 pelaajaa, top 4 löytyy Erling Braut Haaland, noussut 3 sijoitusta. Ja tällä hetkellä The Guardian arvioinut hänet maailman 4. parhaaksi pelaajaksi. Maalimäärät Valioliigassa, ne puhuu puolestaan. Mun ei tarvii sanoa muuta, näin se vaan on. Top 3:na on Karim Benzema, eli ranskalainen hyökkääjä, noussut sieltä 4 sijalle 3, vaikka voitti Ballon d'Orin, niin ei silti löydy sieltä ykkössijalta. Syynä varmasti se, että MM-kisat on huimasti vaikuttanut tähän listaukseen, ja seuraavat 2 pelaajaa tulevat olemaan Messi ja Mbappe. Missä järjestyksessä, en tiedä, 2. on, silmät kiinni. No se on Kylian Mbappé, eli noussut 4 sijoitusta sijalle 2. No nyt me tiedetään jo kuka 1 on, ellei Messi ole kokonaan pois top 100:sta. Siitä en usko. Mutta Mbappé on kyllä, siis okei, monet varmasti sanoo, että se oli todella häpeällistä, mitä hän ylipäätään, miten hän kohteli Realia ja PSG:tä, leikitteli 2 seuran kanssa samaan aikaan. Myönnän sen täysin, mutta myönnän myös sen, että onhan tässä niin käsittämättömän talenttinen pelaaja ja timantti käsissä, että siinä mielessä ansaitsee paikkansa ja 1.
hyvät naiset ja herrat, Lionel Messi, noussut sieltä 2, jälleen kerran sijalle 1. Elikkä siinä on pelaaja, voitti MM-kisat tänä vuonna, ollut myöskin PSG:n kanssa tällä kaudella loistava. Ja kerta kaikkiaan mentaliteetti ollut jotain ihan mieletöntä, aivan eri tasolla, mitä PSG:n kanssa edeltävänä kautena. Tässä on nyt top 100 parasta jalkapalloilija The Guardianin mukaan, eli hyvin erilainen lista, myöskin paljon samanlaisia asioita, mitä siinä toisessa listassa, mikä me katsottiin viikko sitten. Toivottavasti piditte tästä, kertokaa omat kommentit näistä, muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Nyt on aika lopettaa, mä oon puhunut niin paljon, että nyt pitää mennä pienelle tauolle. Nyt se on moi.